Hyvää iltapäivää kaikki. Me vähän Larissan kanssa jännättiin tuossa aamupäivällä, että kuinka moni jaksaa näihin meidän esityksiin saakka, mutta täällähän on tosi paljon porukkaa edelleen. Mä oon siis Maija Jäppinen ja tuossa 2000-luvun alussa olin nuorisosiaalityön opiskelija ja mulla oli tosi selkeä visio siitä, että mitä minusta tulee isona. Mä ajattelin, että musta tulee venäjän kielen taitoinen lastensuojelun sosiaalityöntekijä. Mä opiskelin venäjää sitten niin kuin toisena pääaineena yliopistolla. Ja tällä hetkellä näyttää siltä, että musta tuli yliopiston lehtori ja tutkija, mutta itse asiassa mä oon ihan näiden samojen aiheiden äärellä nyt sitten tälläkin hetkellä, että taisi tässä käydä ihan hyvin. Mä oon tehnyt sekä sosiaalityön tutkimusta Venäjällä että sitten maahanmuuttajuuteen ja maahanmuuttajien palveluihin liittyvää tutkimusta Suomessa. Ja tänään tämä, mitä mä puhun tänään, niin tämä liittyy ennen kaikkea sellaiseen nyt käynnissä olevaan tutkimushankkeeseen, joka käsittelee Venäjän lastensuojelureformia, joka siellä on tällä hetkellä käynnissä, mutta et ennen kaikkea ajattelin, että voitaisiin nyt tämän niin kuin Venäjän esimerkin kautta pysähtyä hetkeksi sen äärelle, mistä tuossa työpajojen purussakin puhuttiin, eli luottamuksen rakentamisen äärelle ja sen äärelle, että millaista merkitystä, millaista arvoa lastensuojelujärjestelmien välisten erojen tuntemisella voi olla siinä erityisesti alkuvaiheen työskentelyssä, asiakassuhteen rakentamisessa ja luottamuksen rakentamisessa. Mutta aina kun mä tuun puhumaan erityisesti venäläistaustaisista muuttajista, niin jotenkin mä esitän itselleni sellaisen miksi-kysymyksen, koska sehän on epärealistista, että kukaan sote-alan ammattilainen tuntisi kaikki ne maahanmuuttajaryhmät, joita Suomessa on, kaikkien taustat ja kulttuurit. Ja tavallaan se on vähän vaarallistakin, jos ruvetaan niin ajattelemaan, koska silloin siinä syntyy helposti sellainen väärinkäsitys, että jotenkin maahanmuuttajaryhmät olisivat yhtenäisiä, että on joku yksi venäläistaustaisen maahanmuuttajan kokemus tai yksi Lähi-idästä Suomeen muuttaneen maahanmuuttajan kokemus ja joku yksi yhtenäinen kulttuuri, joka me ammattilaisina voidaan opetella. Näin ei tietenkään ole. Mutta aina sitten perustelen kuitenkin itselleni, että kyllä mun kannattaa tulla ja kannattaa puhua venäjästä, koska venäjänkieliset ihmiset, jotka voi olla siis muuttanut Venäjältä Suomeen tai esimerkiksi Virosta Suomeen, niin kuin meillä oli tuossa aamupäivän akvaariokeskustelussa, niin he on kirkkaasti Suomen suurin vieraskielinen ryhmä. Eli mä tsekkasin tuoreimman tilastokeskuksesta, että 2016 vuonna noin 75 000 venäjänkielistä ihmistä asui Suomessa. Ja sen takia on ihan relevanttia tarkastella tätä venäläistä järjestelmää ja että mitä me voidaan tavallaan sitä järjestelmää tuntemalla sitten, mitä me voidaan huomioida tässä Suomessa venäläistaustaisten asiakkaiden kanssa tehtävässä työssä. Ja ehkä myös yksi perustelu sille, että minkä takia Venäjän lastensuojelu kannattaa ottaa erityistarkasteluun on se, että nämä lapsikiistat, joita varmasti tekin kaikki heti muistatte useampia, jotka on osin ollut ylirajaisia huoltajuuskiistoja ja osin sitten taas lastensuojelun interventioihin liittyviä paniikkeja, niin niitä käsitellään Venäjän valtamediassa hyvin näyttävästi. Ja monet Suomessa asuvat venäjänkieliset myöskin seuraa sitä Venäjän mediaa. Ja tavallaan sen lisäksi, että heillä on joku ajatus siitä, että mitä lastensuojelu on se venäläisen järjestelmän perusteella, niin sitten heillä on ehkä niin kuin
venäläisten tiedotusvälineiden luoma aika kärjistynyt väärä käsitys siitä, että mitä suomalainen lastensuojelu on. Täällä on kovan tason ammattilaisia paikalla, niin oletan, että aika monelle on varmaan tuttuja nämä tällaiset lastensuojelujärjestelmien tyypittelyt, että aika usein viitataan tähän jäsennykseen lapsikeskeiseen, perhepalvelukeskeiseen ja suojelukeskeiseen järjestelmään, joista Suomi ehkä on sijoittunut tuonne perhepalvelukeskeiseen ja on matkalla kohti lapsikeskeistä. Ja venäläinen järjestelmä taas on leimallisesti suojelukeskeinen. Ja sen piirteitä on muun muassa se, että avohuollon tukea perheille, tukea vanhemmuuteen on verrattain vähän tarjolla. Silloin kun lastensuojelu puuttuu, niin silloin on tapahtunut jo tosi paljon. Silloin on tosi vakavia ongelmia, vakavia tilanteita jo. Ja sitten se puuttuminen, joka tehdään, niin se on raju. Ja painopiste on sijaishuollossa. Ja kuten tässä lastensuojelujärjestelmien tyypittelyssä suojelukeskeiselle on leimallista, niin myös tässä venäläisessä järjestelmässä on niin, että vanhemmuuden tukemisen sijaan fokus on siinä, että suojellaan lasta vanhemmilta. Ja usein myös tässä venäläisjärjestelmässä niin siihen liittyy sellainen velvollisuuksiensa laiminlyöneen vanhemman rankaiseminen. Että ei olla niinkään liikkeellä tukemassa, vaan rankaisemassa. Tämän sanottuani mä kuitenkin haluan tuoda esiin, että suomalaisessa ja venäläisessä lastensuojelujärjestelmässä on myös yhteisiä nimittäjiä ja yhteisiä lähtökohtia. Venäjä on Suomen tavoin ja useimpien muiden maailman valtioiden tavoin ratifioinut YK:n lapsen oikeuksien yleissopimuksen, ja ne periaatteet on ohjaavia periaatteita myös Venäjän perhelainsäädännössä. Ja sellaisia keskeisiä periaatteita tuossa perhelaissa on lapsen edusta huolehtiminen, joka tulee hyvin lähelle suomalaisen lastensuojelulainsäädännön lapsen edun ensisijaisuutta, ja lapsen oikeus elää ja kasvaa perheessä. Mutta sitten niitä erojakin on. Ja olen tässä esityksessä nyt tai tätä rakentaessani lähtenyt silleen aika käytännönläheisesti liikkeelle, että nostan muutamia sellaisia eroavaisuuksia, jotka mun mielestä on keskeisiä tai hyviä tunteja ja ymmärtää, kun tekee venäläistaustaisten perheiden kanssa työtä. Ensimmäinen näistä eroista on se, että venäläisessä perhelainsäädännössä ei oikeastaan ole sellaista vastaavaa huoltajuuden käsitettä kuin Suomessa ja monissa muissa Euroopan maissa on. Eli Venäjällä ei esimerkiksi eritellä sitä, että onko yhteishuoltajuus vai yksinhuoltajuus tai lähivanhempia, etävanhempia, vaan se erottelu menee siinä, että onko vanhemmalla vanhemman oikeudet vai ei. Että joissain tilanteissa sitten ne vanhemman oikeudet voi eron jälkeen ikään kuin suomalaisten sanottuna etävanhempi menettää. Yksi sellainen verrattain yleinen vanhemman oikeuksien menettämisen perusteeron jälkeen on se, että jättää elatusmaksuja maksamatta. Mutta et vastaavaa huoltajuuden ja vanhemmuuden välistä erottelua kuin suomalaisessa lainsäädännössä ei Venäjän lainsäädännössä ole, vaan tosiaan nämä lasten ja vanhempien oikeudet ja velvollisuudet on sen perhelainsäädännön keskiössä.
Toinen keskeinen ero on se, että jos ajatellaan sitä lastensuojelun kenttää, niin ne toimijat on aika erilaisia kuin Suomessa. On tällaisia perhetukikeskuksia, joissa on tiettyjä palveluita, vaan esimerkiksi väitöskirjassani itse tutkinut perhetukikeskusten kriisiosastoja, joilta voi hakea apua lähisuhdeväkivaltaa kokeneet naiset ja lapset. Mutta sellaista ihan meidän lastensuojelun avohuoltoa vastaavaa esimerkiksi, niin siitä venäläisestä järjestelmästä ei ole ihan yksinkertaista jäljittää. Ja tosiaan ne palvelut on aika erityyppisiä, ja niissä on painopistettä enemmän niin kuin psykologiassa ja pedagogiikassa ehkä kuin siinä sosiaalisessa, mikä taas meidän lastensuojelujärjestelmässä on aika vahva. Huostaanottoasioista päättää ja niitä valmistelee, sijoituksia valmistelee ja sellaista listaa riskitilanteessa olevista perheistä ylläpitää tällainen Organia Pekipa Pechitestva, joka suoraan käännettynä kääntyy suomeksi huolto- ja holhousviranomaisiksi, mutta se sana ei välttämättä sano kovin paljon, jos ei tiedä, että mitä he itse asiassa tekee, mutta he nimenomaan hoitaa näitä huostaanottoasioita. Ja se, mikä mulle itselleni oli jossain vaiheessa iso yllätys tai sellainen, että okei, että tämä menee täällä näin, oli, että ei siellä ole sosiaalityöntekijöitä töissä, tai kai sinne voisi sosiaalityöntekijäkin mennä töihin, sille ei sinänsä estettä, koska laissa ei määritellä kelpoisuusvaatimuksia näille viranomaisille, mutta siellä on hyvin laaja skaala eri taustaisia, erilaisella koulutuksella toimivia ihmisiä. Yleisesti kansalaiset eivät kovin paljon kyllä tähän viranomaiseen luota tai haluavat pysyä siitä visusti erossa. Ja vastaavasti sitten taas sosiaalityöntekijöiden rooli, kuten sanoin, niin se on paljon pienempi. Ja ylipäätään sosiaalityö ammatillisena toimintana on Venäjällä vielä niin kuin vähän jäsentymätöntä, että 90-luvun alkupuolelta lähtien sosiaalityöntekijöitä on koulutettu yliopistoissa, ja tällainen niin kuin ammattinimike on myös olemassa, mutta siinäkään ei ole kelpoisuuslainsäädäntöä ja käytännössä esimerkiksi noissa perhetukikeskuksissa sosiaalityöntekijän tehtävissä toimii ihmisiä hyvin kirjavalla koulutustaustalla. Ajattelin erityisesti ottaa tänne tarkasteluun tämän Venäjän lainsäädännössä huostaanottoa vastaavat juridiset toimenpiteet, koska sehän on usein, no jos kohta saattaa olla ihan kantasuomalaistenkin vanhempien ensimmäinen huoli tai pelko silloin, kun lastensuojelu tulee puheeksi, mutta ehkä korostuneesti venäläistaustaisilla perheillä se ajatus on, että jos lastensuojelu tulee kuvaan mukaan, niin sitten menetän lapseni. Ja se ei ole ollenkaan tuulesta temmattu ajatus, jos tuntee tätä venäläistä järjestelmää. Eli silloin, kun lapsi sijoitetaan lastensuojelun sijaishuoltoon, niin Venäjän perhelaissa on kaksi juridista toimenpidettä, jonka pohjalta se on mahdollista tehdä. Eli on vanhemman oikeuksien rajoittaminen ja vanhemman oikeuksien poistaminen. Ja näistä niin kuin tilastollisesti katsoen tätä vanhemman oikeuksien poistamista käytetään huomattavasti enemmän. Ja perhelaissa määritellään
ne perusteet, että millä perusteella vanhemman oikeudet voidaan molemmilta vanhemmilta tai yksinhuoltaja vanhemmalta poistaa. Ja niitä on muun muassa vanhemman velvollisuuksien laiminlyönti tai väärinkäyttö, lapsen pahoinpitely, kroonistunut alkoholiongelma ja huumeongelma. Mm. Ja sitten siellä on myöskin muita, siellä on vielä lapsen terveyden tai lapsen toisen vanhemman terveyden vakava vaarantaminen ja muutamia muita. Ja tämän vanhemman oikeuksien poistamisen myötä todella vanhempi menettää sukulaisuussuhteen ja sukulaisuussuhteeseen perustuvat tai sen vanhemmuussuhteeseen perustuvat oikeudet suhteessa lapseen, mutta hän säilyy kuitenkin elatusvelvollisena. Sitten toinen hieman pehmeämpi keino tai juridinen toimenpide, jota voidaan käyttää, vanhemman oikeuksien rajoittaminen. Ja sitä käytetään lainsäädännön mukaan tilanteissa, joissa sijaishuollon tarve johtuu tällaisesta tällaisesta syystä, jota ei katsota vanhemman omaksi syyksi, eli esimerkiksi psyykkisestä sairaudesta, muusta terveydellisestä syystä tai vaikeasta elämäntilanteesta. Eli vanhemman oikeuksien poistamisella voidaan ikään kuin rangaista vanhempaa, joka on itse laiminlyönyt velvollisuutensa, ja sitten taas vanhemman oikeuksien rajoittamista käytetään periaatteessa tilanteessa, jossa vanhempi ei ole ikään kuin viranomaiset arvioivat, että vanhempi ei ole voinut toimia toisin esimerkiksi terveydellisistä syistä. Suurin osa näistä lastensuojelun sijoituksista on lopullisia, tai näistä vanhemman oikeuksien poistamisista on lopullisia. Vanhemman oikeudet on mahdollista palauttaa, vaikka ne olisi poistettu, jos katsotaan, että vanhempi on muuttanut käyttäytymistään ja elintapojaan ja suhtautumistaan vanhemman velvollisuuksiinsa. Mutta vain siinä tapauksessa, että kukaan ei ole sillä välin ehtinyt adoptoida tätä lasta. Eli se on myös keskeinen suomalaisen ja venäläisen lastensuojelujärjestelmän ero, että Venäjällä adoptio katsotaan yhdeksi sijaishuollon muodoksi ja itse asiassa ensisijaiseksi sijaishuollon muodoksi. Eli siinä vaiheessa, kun vanhemman oikeuksien poistamisesta on kulunut 6 kuukautta, niin viranomaiset voivat antaa lapsen adoptoitavaksi ilman, että tällä vanhemman oikeutensa menettäneellä vanhemmalla on siihen mitään sanottavaa, tai että hänen näkemystään siihen asiaan edes kysyttäisiin. Ja tämän tietäminen mun mielestä avaa jotenkin aika paljon lisää näkymiä siihen, miten venäläistaustainen vanhempi reagoi lastensuojelun yhteydenottoon. Tosiaan tuoreimpien tilastojen mukaan näyttää siltä, että edelleen suurin osa sijoituksista jatkuu lapsen täysi-ikäisyyteen saakka. Tuossa meidän hankkeessa mukana olevien Svetlana Birjukovan ja Oksana Sinjavskajan aivan tuoreessa tilastoartikkelissa, niin he toteavat, että vain 10% sijoitetuista lapsista palaa kotiin Venäjällä. Mutta tämän lastensuojelureformin yhtenä tavoitteena on, että yhä useammat lapset vois jatkossa palata kotiin, ja tavoitteena on, että sitä työskentelyä suunnataan jatkossa enemmän siihen, että tuetaan vanhempia, jotta he voisivat uudelleen alkaa huolehtia näistä vanhemman velvollisuuksistaan, mutta tähän saakka sen reformin toimeenpanossa tätä tavoitetta ei ole vielä priorisoitu. Ja paljon on vielä sekä ammattilaispuolella että kansalaisten keskuudessa työtä tehtävänä niiden mielikuvien muuttamiseksi ja sen ajattelun muuttamiseksi niin, että nämä vanhemmat jotenkin tulisi sen työskentelyn keskiöön.
Muutama sana vielä tuosta lastensuojelureformista. Eli kun itäisen Keski-Euroopan entisissä sosialistimaissa aloitettiin jo 90-luvulla aika voimallisesti vanhan laitosjärjestelmän purkaminen, niin Venäjällä tämä on tapahtunut myöhemmin. Lastensuojelun deinstitutionalisaatio, eli niiden vanhojen isojen lasten kotien purkaminen, on tullut agendalle vahvemmin vasta nyt tämän vuosikymmenen aikana. Ja nyt on käynnissä hyvin kunnianhimoinen reformi, jossa tavoitteena on, että vuoteen 2020 mennessä 90% sijoitetuista lapsista asuisi perheissä, ja jäljelle jäävät laitokset olisi uudistettu kodinomaisiksi pieniksi, ja että kehitetään myös tällaista avohuollon tukea sijoitusten tarpeen ehkäisemiseksi. Ja nyt niin kuin ihan tilastoja katsoen, niin isoja muutoksia on tapahtunut jo siinä, että perhehoidon määrä on huomattavasti lisääntynyt, mutta tällaisessa nopeassa tahdissa toteutettavassa reformissa on tietenkin myös omat pulmakohtansa sitten, että esimerkiksi tällä hetkellä näyttää siltä, että perhesijoituksia tehdään vähän hätiköiden ja sieltä sitten perheistä palaa lapsia takaisin laitokseen, mikä sitten niin kuin inhimillisen kärsimyksen kannalta on aika kestämätön tilanne, tai tässä siinä tulee sitten sellainen uusi hylkäämisen kokemus näille lapsille. Mutta käytetään nyt nämä viimeiset 10 minuuttia sen pohtimiseen, että kuinka sitten rakentaa luottamusta venäläistaustaisen perheen kanssa, tietäen nämä asiat, mitä olen tässä edellä käynyt läpi. Niin mä ajattelen, että ihan ensimmäinen juttu on se, että ammattilainen huomioi, on tietoinen siitä, että vanhemman ajatuksissa ja miksei myös lapsen nuoren ajatuksissa suomalaisesta lastensuojelusta voi vaikuttaa taustalla ekaksikin ne käsitykset ja tiedot, joita hänellä on tästä venäläisestä lastensuojelujärjestelmästä, ja toisaalta sitten se Venäjän median luoma kuva Suomen lastensuojelusta. Ja toisaalta sitten, jos ajattelee näitä institutionaalisia kohtaamisia, niin olennaista on myös sen huomioiminen, että monilla näistä ihmisistä on jo aiempia syrjinnän kokemuksia Suomessa, ja se voi vaikuttaa myös siihen kuinka he tulee tähän vuorovaikutussuhteeseen. Ja tosi tärkeää on se, että ammattilainen osaa ja jaksaa selittää tämän suomalaisen lastensuojelujärjestelmän lähtökohtia, toimintalogiikkaa, se, että kuka minä sosiaalityöntekijänä olen, mitä sosiaalityöntekijä tekee, miksi sosiaalityöntekijä on olemassa, ja minkälaisia päätöksiä hän voi tehdä, kenen kanssa hän toimii yhteistyössä, niin edespäin, ja sitä, että miten niitä päätöksiä tehdään ja miten asiakas voi osallistua sen oman asiansa käsittelyyn, ja taas toisaalta, että mitä ammattilainen ei voi tehdä, minkälaisia asioita ammattilainen ei voi päättää. Kieleen ja käsitteisiin liittyvissä kysymyksissä täytyy olla valmis näkemään vaivaa. Tosi monet lastensuojelujärjestelmään liittyvät asiat suoraan käännettäessä kääntyy päin mäntyä, koska ne järjestelmät on erilaisia ja koska niihin sanoihin liittyy aivan erilaisia merkityksiä. Ja tällaisia käsitteellisiä asioita läpikäytäessä, keskusteltaessa,
varsinkin tulkin välityksellä työskenneltäessä, niin on tosi tärkeää, että ammattilainen välillä pysähtyy kysymään, että kuinka ymmärsit tämän, mitä sanoin äskettäin, mitä sulle jäi tästä mieleen, miten tämän äsken käydyn keskustelun perusteella, miten ajattelet, että nyt toimitaan, niin sillä voi tavallaan tsekata sitä, että ollaanko tässä samalla sivulla ja mitä tämä juuri puhuttu on asiakkaalle merkinnyt huomioiden hänen taustatietonsa tai sen, että mitä hän tietää ja ei tiedä venäläisestä ja suomalaisesta lastensuojelujärjestelmästä. Ja tuon venäläisen järjestelmän valossa niin ajattelen, että sellaisia olennaisia korostettavia asioita on avohuollon tukitoimien ensisijaisuus, sijaishuollon viimesijaisuus ja se, että aina tavoitteena on lapsen palaaminen perheeseen ja että vaikka lapsi olisi pitkäaikaisestikin sijoitettuna, niin vanhemmuus säilyy tässä meidän järjestelmässä aina. Ja sitten kokosin tähän vielä muutamia sellaisia konkreettisia keinoja avuksi luottamuksen rakentamiseen. Koska venäjänkieliset on aika iso kieliryhmä Suomessa, niin meillä on esimerkiksi tuolla lastensuojelu.infossa on mun mielestä aika hyviä, helposti lähestyttäviä materiaaleja suomalaisesta lastensuojelusta venäjän kielellä. Sitten tulkin käyttäminen tarvittaessa on tosi tärkeää ja sitten meillä on vilahdellut tässä päivän mittaan kulttuuritulkkitoiminta muutamankin kerran ja sitten venäjänkieliset on sellainen ryhmä, jolle on myös omankielisiä ja kulttuurisensitiivisiä palveluita tarjolla. Mä oon tulkinnut, että täällä on tänään ainakin muutamia venäjänkielisiä ammattilaisia myös paikalla, joilta olisi ihana kuulla kommentteja tähän esitykseen myöskin. Ja sitten on esimerkiksi Yhteiset lapset ry:llä on venäjänkielistä perhetyötä ja tällaisia palveluita, niin niitä kannattaa ilman muuta hyödyntää myös mun kokemus ja mitä niin kuin aiemmissa tutkimuksissa on tullut esille, niin venäläistaustaiset perheet arvostaa tosi paljon omankielisiä palveluita. Sitten yhteistyön tekeminen perheen jo tuntevien peruspalveluiden kanssa tietenkin voi auttaa siinä luottamuksen rakentamisessa tosi paljon koulun kanssa, neuvolan kanssa, niin edespäin. Ja sitten ihan kaikkein tärkeintä, niin tietyllä tavalla monta kertaa toistettuja banaalia kuin se onkin, niin on aika siihen järjestelmän selittämiseen ja kiireettömään luottamuksen rakentamiseen ja tutustumiseen, kuten on tänäänkin tullut monta kertaa esille. Tässä on vielä kirjallisuusvinkkejä. Vain olen nyt laittanut linkkejä, että toi dia pysyy järkevän kokoisena, mutta useampi tai muutamat näistä matskuista on saatavilla myös netissä. Ihan koko teksti. Tuosta puuttuu vielä Minna Veistilän väitöskirja, joka käsittelee venäläistaustaisten lapsiperheiden kotoutumista Suomeen. Se löytyy myös, kun laittaa Googleen Minna Veistilän väitöskirja, niin pääsee saman tien lukemaan. Mutta kiitos, ja olisiko meillä muutamalle kommentille tässä aikaa. Onko tämä toista mikkiä vai onko se niin, että tämä samaa kierrätetään? Tuntuu, että ihmiset kyllä sitten mun naaman näkemisen tämä edessä, mutta kommentoidaan nyt, kun on mahdollisuus. Mun mielestä olisi tosi hyvä siinä työskentelyn alussa tuoda asiakkaalle esiin, että Suomessa myös asiakkaalla on hyvin paljon oikeuksia, että hän ei joudu vain jonkun organisaation vallan alle. Ja se saattaa niin kuin madata sitä kynnystä osallistua niin kuin siihen työskentelyyn. Älyttömän hyvä kommentti. Mun tekisi mieli syöksyä tuonne lisäämään sinne PowerPointiin, mutta ensi kerralla, kun puhun tästä aiheesta. Kiitos, kiitos Jonathan. Nyt kun mulla on tämä mikki kärjessä, mä kysyn tästä. Onko kellään muilla mitään kysyttävää? Ei näy käsiä.
tuoda mikrofoni tänne. Okei. Jollei tuu muita kysymyksiä, niin haluatko Laura sanoa tässä välissä jotain vai annako suoraan Larissalle kapulan? Okei.